mitään. Eikä mitään tuu. Lataa lisää. Nyt harmittaa. Totta kai. 4 € nyt sisällä. 4 € sisään eikä mitään tule. No niin, nyt lopetan. Voitit 6 €. Älä. Tupla. Kyllä. Nyt Tuplataan. lopeta. Älä tuplaa. Kruuna. No se tuplaa. Oi, 24. Ei, se meni puoleen, se 12 €. Ai ja. Ja 4 € siellä, 8 € voitolla. 12 €. 7 € voitolla. Yritetään ottaa iso pottia. 80 senttiä. Ja väärin meni. Ei jumala, mitä pulla. Oikein omistava. 11 € vielä voitossa. Onko se jono? Joo. 6 voittoa. 3 €. Missä mun kukkaro on? Nyt lopeta se tuplaaminen. Ehkä se vois työntää sinne. Jumala, mikä munkki. 24 € ylös. Voiton maksu. Ei oo todellista. Ai jumala, 30 € voitolla. Oo, pelaan. Mitä sä oot? 34 €. Mä olen 30 € nyt voitolla, otetaan kaikki ulos. Tässä oli tämmönen pikainen pelisessio. Otetaan 22 vielä tuohon päälle. 30 voittoa. Kiitos tältä päivältä.